Vaasa. Leppänen puolustaa kovasti. Yleisö vietää tästä rangaistusta, mutta sitä ei tuomaristo espoolaispelaajille anna. Pylkkänen. Roki kääntää. Heino. Alanen saa pelattua vielä loistavasti. Siinä pelataan lyhyillä syötöillä paikka Heinolle. Sitten on kahdella kahta vastaan. Espoo vasta hyökkäys. Heikkinen. Lähde tilanteessa laukomaan. Iisakalla loistava tontti, mutta Suni ottaa tästä tärkeän torjunnan. Matti Mikko. Piipponen suojaa maalin takana ja hakee Rystylä tästä ratkaisua. Sami Suni torjuu ja tästä peli katko. Siinä oli Iisakalla loistotontti. Ja siellä on saatu myös kasvoihin osumaa. Ja maila on mennyt poikki, joten vauhtia sitä on piisannut jo otteluun ensimmäisille minuuteille. Ja siitä tulee 2+10 minuuttinen vielä Rokille, joten Kiekko Espoo pääsee toista kertaa ylivoimalle. Maso Lehtonen käy kuumana kuin hellan koukku. Hän ei tätä tuomiota sulata. Ja katsotaan, ketä sinne sitten lähtee. Se on Lauri Eino jälleen kerran toistamiseen. Tässä samaan aikaan katsotaan tuota Lehtosen ja Nivan välistä keskustelua. Siinä tulee Heino ja se on päähän kohdistuneesta taklauksesta. Atro Leppästä kohtaan